Et saa olla luova, ei siinä mitään. Tuo virkkaaminen nyt ei oikein multa niinku taittunut sillain, niin Katso, eli sitten se me yllätti, kun me yritin nipaa auttaa. Se ei ehkä, se oli sen oloinen, että se ei kyllä ehkä ole koskaan tehnyt käsitöitä. Mutta se siirtyi suunnittelijaksi. Mä löysin ihan timanttisen asian. Tästä olisi hienot tossut, tämmöiset timantit. Me tehtiin semmoinen työjako, että Nipa suunnittelee ja sitten mä toteutan ne napit. Mulla on kauhean jos on joku mikä tahansa keikkaperiodi tulossa, niin mä tykkään aina just edellisenä iltana, kun on se seuraava keikka, niin mä timppaan. Esimerkiksi jos mä ostan vaikka takin kaupasta tai sitä, niin mä tykkään aina laittaa siihen jotain persoonallista, jotain omaa. Mä tykkäsin hirveästi. Sä vedät vaan sitä, niin se on siistiä. Sä menet niinku siihen ihan toiseen maailmaan. Se on vähän niinku biisinteko. Silloin kun mä teen levyä, jotenkin, tai sitten kun mä teen niitä biisejä, niin mä rupesin tekemään virkkaamaan. Se pitää jotenkin antaa se alitajunnan just kun tää on tämmöstä. Sitten kun mä sain sen levy valmiiksi, mä lopetin. Ja sit nyt kun mä alkanut tekemään uudestaan levyä, niin sitten mä jatkoin. Mä tiedän, mihin se liittyy jotenkin. Ne syntyy vaan jatkumiseen, että näitä. Mutta siis nimi Eerin tulee siitä, kun joskus, mä oon tässä huono tässä historiassa, mutta joskus aikoinaan, kun Englanti oli vallottanut Irlannin, niin tää Eire. Irlantia ei saanut kutsua irlanniksi, nehän ei sano enää puhua oikein iiriä eikä mitään tällaista. Siinä nälänhädässä ja kaikessa muussa, mitä siellä oli, niin ihmisiä muutti jenkkeihin. Sitten kun ne kysyi, että miten Irlanti voi, että miten siellä menee, niin ne ei saanut kysyä, että miten Eire, vaan kysyä, että how is Erin? Ihan totta. Ja Eerin tarkoittaa niinku from Ireland. Joo. Ei oo tuttua tämä minulle. Mä ajattelin, että Eerin tykkää just näistä väreistä, niin mähän tässä virkkasin, en mä tiedä mitä mä tein, mutta jotain mä sain tämän aikaiseksi tämän päivän aikana. Tää on yllättävän rentouttavaa ja mieli puhdistuu silleen niinku nollaantuu. No mä en saanut aikaiseksi kuin yhden näin pienen perukalon. Mut kukapa muu olisi saanut sitä aikaiseksi. Tää on tosi hienoa. Kai mä edes muista enää tätä tehty. Mä en odottanut, että mä oikeesti saan jotain niinku valmiita töitä niinku kotiin vietäväksi sieltä. Sain uuden laukun. Jaska. Silloin mä tekin mulle. Veikko mulle valmiiksi tämän laukun. Tää pitää olla aika tämmönen hauska itse asiassa härpäkeä, tuohon laittaa jonkun napin vielä. No Eerin on kyllä pystynyt yllättämään täydellisesti kaikki odotukset. Semmosista niinku turhista säännöistä vapaa ihminen selvästikin.